Terve. Täällä latesti aloittanut uuden maailman. Kuten huomaatte. Uusikana. Kuole. Joo, tämmönen skini minulla on ja esittelen tätä uutta survivalia. Ja minä haluan näyttää teille, kuinka minä selviän maailmassa. Niin. Aika hienosti. Tonne minä teen kodin. Tänne päin ainakin väliaikaisen kodin. Jokunlaisen aion tehdä kyllä, mutta sokeruokaa! Upsista. Tämmösiä bensiinhyppyjä mä teen aina, kun mä aina feilaan noissa bensiinhypyissä, kun mun pitää aina tehdä semmonen hieno eeppinen, niin kaikki aina feilaa. Feilaa. Mikä semmonen eepin hyppy toimii? Ei voi ikinä toimia. Hyppää vaikka mistä tahansa, niin ei, kun siellä on se sokeriruoka, mikä mut himoitsee. Heti kun mä menen sitä hakemaan, niin mä räjähdän sille palasiksi. Voitte tämmönen Let's Play-kanava minulla on. Kun latesta yli 60 ja muistakaa seurata videoitani, jos haluatte. Siitä päätteeksi voitais luoda uusi maailma. Näin. Se olisi vaikka tämmönen kuin LL60 ja sitten vaikka Noomi. Näin vaikka. Ihan sama mikä. Pahis. Selviytyminen. Sellataan sitä maailmaa ainakin. Joskus aika kauankin, mut jaha. Ai, mä ajattelin laittaa teille teksturin päälle. Tämä. Minun piti laittaa tekstuuri päälle, mistä te saatatte ehkä pitääkin. Katsokaapas. Kaikki on vähän eeppisempää tunnelmaa. Sitten tehdään zonkkei. Jaha, kivat kamat. Tää on minun alkutesti ja sitten hakataan vähän puuta lisää. Puuta aina tarvitsee, kun tekee taloa. Otetaan tää chestikin tästä. Otetaan seuraava puu valtuun. Ja tää lakaa taas. Jälleen. Kyllä tää on hyvä alkutavaraksi kyllä. Ja tää tekstuuri, mä pidän tästä tekstuurista. Okei. Nyt. Tässä olisi tämmönen. Otan nyt ne soundit siitä. Okei. Lampaita. Sheeps. Ai niin, jos sheeps ei tarvii, kun mä teen sen bedi. Nyt just sopivasti. Mutta passut. Kirveellä! Mä oon raakalainen. Nää kuolee 2 kirveilyäänistä. Tiedoksi alkupelaajille. Koska minäkään en ole kuin mestari tässä, niin minä voin kuitenkin vielä nyt teen neuvoa.
Noin, tehtiin vähän näitä chunkkeja sitten. Oho, täällä vasta niitä flowerseja onkin. Tämäpäs on hieno paikka. Sitten kun mulla tosiaan on hyvä alue, niin mä teen sinne kodin. Sitten sen jälkeen mä rupeen fightaa, jos joku ne mobit tulis mun luokse. Niin varmasti edes uskalla. No melkein joku semmonen hyvä tasainen alue. Just tämmönen, mutta ei kuitenkaan niin tämmönen. Se olisi sitten ehkä semmonen pikkuinen paussi. Se on just niinku, että ton puun mä kyllä rikon. Hyvä. Joo, tähän mä rakennan sitä taloa. Mä olin niin himoitseva tausta. Nyt on pakko rakentaa tähän talo. Se on ihan kiva, että niinku aletais tätä minun Let's Playtäni levittämään. No, se olisi ehkä tämmönen pikku house. Ja kyllä mä tätä tulen editoimaan. Ja editoimista tulee hyviä, sitä parempia. Ja muistakaa supata. Ja muistakaa tilata. En mä nyt tätä lattiaa rupea säätämään. Muuta, yksi blokki. Noin. Hienoa, on se hieno. No näin, ja mitäs mä nyt noilla tekisin? On tässä vieressä tämmönen pikkunen metsä. Se olisi ehkä täältä erää.